Anna sitä. Mutta sulla on sit pieni se, että puhutte niinku kummankin tupareista. Jaha, joo, just. Halo. Onks Kalle? Onko sä oikein sen numeroon? On. Kalle on täällä, joo. Mulla on vähän kiire, kato, kun mä just niin kuin nyt tulen tässä. Odotan hetkinen, mä olen just tulossa pois tuolta tietokoneelta. Joo, no joo, hei. No niin, kuule semmoista asiaa vaan, kato, kun mulla on ne tuparit ensi viikolla. Oot varmaan muistanut? Jos et ole muistanut, niin laitapas alaspäin. Mä olen jättänyt näköjään tänne tämmöisen merkinnän tuonne tietokoneelle. Joo, kyllä se näkyy. Niin vähän sitä mietin, että mitä sä luulet, että voisikohan se mamma vähän niinku, vähän jeesi jotakin, kun tarvitaan vähän, mulla ei oikein ole niinku, mulla on esimerkiksi veitsi ja harkoit ihan liian vähän, että jotain syötävää pitäisi tupareissa olla. Joo, meinaatko sä niinku tommosia kertakäyttöä vai? En mä kyllä mitään, mä en tykkää semmosesta. Mun mielestä se on niinku hukkaan heitetty rahaa. Ei, kyllä ne pitäisi olla sitten. Mut ei ne mitään kalliita tarvitse olla, mutta että niin, mutta ei kannata ostaa, jos niin täytyy valita, niin kannattaisi niinku kertakäyttö tai sitten tuolla viimeisen päällä Hackmanin. Joo, en mä ajatellut sitä noin, että kyllä mä sanon ihan semmoista kohtuu, että mieluummin ehkä, että se olisi vaikka 24 hengelle, että olisi sitä määrällistä, mä ajattelen niin mieluummin. Kyllä se vähän kurjaa, niin kun nyt sit pistää rahaa semmoiseen, että ota vaan ne kertakäytöt ja osta 3 semmoista. Joo, no mä mietin tätä asiaa. Mut miten sun tuparit on kanssa tulossa? No kyllä ne on nyt sitä vaille, että mun puuttuu enää niin se valaisin sinne olohuoneen siihen, kun sä muistat sen erkkerinurkkauksen niin siihen oikealle puolelle, kun siitä puuttuu nyt ihan selvästi yksi tämmöinen valaisin. Mä olen hiukan käynyt katsomassa tuolla Stockmannin, mutta ei Stockmannilta löydä. Mä en oikein tiedä, mihin mä lähtisin hakemaan. Mitä sä meinaatko Anja mummoa? No mä olen vähän miettinyt, että kyllä varmaan Anja mummo, kun ajattelee sitä, että se olisi niin kuin näin oikein pitkän päälläkin, että kun sen ostaisi sit kerran niin kuin viimeisen päällä oikein niin kuin sen design-tuotteen, niin se olisi sitten se olisi perintökalleus sitten. Hän on just niin kuin sen tyyppinen ihminen, että hän arvostaa tämän. Hän ehkä arvostaa, mutta ajattelen, ne maksaa sitten kuule monia satoja, että onko se nyt sitten taas vähän niin kuin sellaista, että hän on eläkkeellä, kato kuitenkin. Joo, mutta mä luulen, että kyllä hän varmaan lämpenisi tällä ajatuksella, kun se olisi vähän niin kuin koko suvun. Olisi vähän meilläkin, että hienoa. Tuohon sopisi yksi, kun Kalle seurustelee tai asuu Emman kanssa. Ja Emma on hyvin laatutietoinen ja tämmöinen. Niin Kalle voisi siihen tähän johonkin sanoa, että jo eikä meidän Emmakaan mitään tusinatuotteita.